Näitä sinä perkele kolli, on se vennen rahaa aivan vettuillakseen. Perkele! En ole osunut. 5 miljoonaa markkaa. Perkele! Älä niin perkele. Pahalta voi haistaa. Jumalauta. Perkele. Helvetti, hyi vittu. Näitä sinä perkele kolli. Jotenkin sueni pääs 5 miljoonaa markkaa saa. Tuu. Suomen rikkaat työtä juominen on juopon työ. Saatana. Jumalauta, miten pahalta voi haistaa. Voi saatana. Hyi saatana, oksennus tulee. Hyi vittu.